nyt se ilmoitti, jo nyt on varmaan pareja tota häippästä täältä. On muuten pirun nätit maisemat täällä. Siellä näkyy takana, mä en tiedä näkyykö kamerassa, siellä näkyy Turkki takana. Mä vuokrasin tommosen pyörä. 15 euroa. Voisi mennä tänne toiselle puolelle katsoa mitä täällä on. Pyörä varmaan uskaltaa jättää tuo. Voi vittu. Mikähän paikka tää on? Tässä on joku vanha. Siellä on avaimekki. Siinä on varmaan joskus ollut uima-allas. Tossa kohti. Tää näyttäis vähän tämmöset, että täällä ois eläimiä vissiin ollut. Joskus täällä. Eläinkarsinoit. Eläinten karsinoita. Pikkasen on flunssa päällä. Ääni on vähän kähe. Miten mä pääsen tonne? Tosta. Nyt kävi tuuri. Ensimmäisen kerran käy tuuri talo. Portit meillä auki. Sit jollekin hyvä tuoli. Siellä tulee todennäköisesti joku hake. Tulee häätää, mutta katsotaan pysähtyykö auto tähän. Mulla on pyörä siinä pahasti edessä. Aha, nyt se ilmoitti jo. Nyt on varmaan pareja tota häippästä täältä. Tuleeko se takas sieltä? Kerkeekö mä katsoa tämän mestan tästä lävitti? Se puhuu radiopuhelimeen ja sieltä todennäköisesti kohta tulee joku aidattu alue tää, niin mä koitan äkkiä mennä tänne vähän piilon vaan, ettei se nää mua täällä. Tämmöstä. Joo, täällä on ollut joskus hyvin kauan aikaa sitten jotakin. Kato, siinä on pankkiholvi. Onkohan siellä miljoona? Miljoona jätetty mulle. Ei ole seuraava.
tarvi jatkaa tuolla fillarilla matkaa. Kerkee just livahtaa ennen kuin sieltä joku tulee tänne. Hei, mun on pakko käydä kattoo tää vielä tää, mitä täällä on. Ei todennäköisesti yhtään mitään. Sieltä ei löytynyt oikein mitään, mielenkiintoista. Menen katsomaan mitä tuolla on. Mä sit paljon sitä jotenkin. Tää on ihan hyvä fillari. Tää on tota sähköavusteinen. Virtsu. Tässä on tota sitten vaihtoehtoa turboa, sportti, tuuri, eko. Ihan hyvä. Hylätyn mesta. Tuolla on lampaita tuo. Tuolla ehkä. Kaksia näyttäis olevan. Joo, mä jatkan tänne ylöspäin. Hitommonen tuuri täällä ylhäällä. Tänne on jotain romua heitetty. Täällä on sänkyä, sängynpatiaa. Siellä on vessanpöntön kansi. Komeat maisemat täällä ylhäällä. Mietin, pitäisikö mun tuo fillari tulla tänne tuomaan, ettei ketään pöllis sitä. Itse asiassa mä käyn hakee sen fillarin tänne. Siellä on ihan siistin näköiset mestat tuomaan. Tuodaan tää vähän piiloon tänne. Hiton kova tuuli. Tää näyttää olla todella hienot maisemat. Mikähän mesta tää on? Tää pääsee vissiin alaskin oikein. Siinä on kans paskaa heitetty. On muuten pirun nätit maisemat täällä. Siellä näkyy takana, mä en tiedä näkyykö kamerassa, siellä näkyy Turkki takana. Turkin rannikko. Tää on aika kiveheiton päässä tää roodostus Turkista. Heitä ton fillarin tonne. Kiveheiton päässä. Tunti 40 minuuttia kestää.
paatilla mennä tästä tonne. Mennään nyt kattoo tonne peremmälle. Täällä on ihan makeita nähtävyyksiä täällä, kun lähtee seikkailemaan tänne vuorien päälle. On vaan varovainen, ettei tipahda täältä. Siistin näköistä.